tai aika pitkää menoa ja ehkä loppuilasta sitten tuota herääilen. Miksi aivo sinulla on menoja? No aivo. Minun pitää käydä tuolla tuota, vähän maakuntamatkailemassa. Mummoa pitää käydä moikkaamassa. Onko se oma mummo vai kaveri mummo? No, mummo kuin laina mummo. Lainamummo. Varaamummo. Mutta mummoa hoivaamassa, hoitelemassa. Gilfit on myös aika kova juttu yleensä. Gilf? Ei kyllä gilfit alkaa olla aika löysiä. Ei, nyt on kyllä... No mut sehän sanot, että sä oot vapaalla aika löysä. Mitä aivan? Ootko löysä? En minä kestä teitä. Niin just. Mä mietin miltä näyttää Aimo rakastelemassa mummoni kanssa.